Mä söin 40 sushi 15 minuutissa. Okei, thank you. Nyt tuli sushit. 3, 2, 1 ja sitten alkaa. No niin. On kyllä sika hyviä. Kädet tärisee ihan, kun tulee tähän haasteeseen. Hyvin sä pärjäät. Nyt oikoo tuli. Ja on vielä yli 2 minuuttia. Vielä jää 2 minuuttia, joo. No niin, sen takia mä sanoin, että 10 kappaletta lisää, sä saat sen ennätystä oikeastaan. Ei pysty. Onnistuttiin ja aika jäi vähän alle 2 minuuttia. Siisti meininki. Mitä luulet, pystyisit sä tähän haasteeseen? Meitsihän voitti. Huhhuh. Saanko tästä ottaa vielä karkin? Ole hyvä, jos vaan mahtuu. Mä sanoin, että aina menee yksi jälkkäri vielä. Tästä otetaan vielä karkki. Noin. On. Klubissa. Mä voitin sitten vielä 26,90 lahjakortin, eli pääsee syömään uudestaan ilmaiseksi. Ja sitten toi ruoka nyt ei maksanut mitään.